Elää minun looterit. Ai vittu. Joo, no kannatti hirvetä kompoa silloin vetää sinne kun mie on. Ihan niinku sä et saisi niitä zombikompoista koko ajan, sitten toi jo eksponentiaalisti vielä. Mä saan aina sen joku, ei saat 50 pp:tä kun tapoit 50 zombia. Jee! Avaudu siinä. Kyllä avaudun. Sinä oot kuollut, ei sinun pitäis pystyä puhumaan. Mä oon vielä kuollut, mä viimeisillä sanoilla täällä urputan. Kai sulla nyt on ruokaa. No ei tietenkään oo. Mä jotenkin näet, että se feilaa tän, kun pitäis nyt mennä hakemaan tuosta yläkerrasta ruokaa. Hei, mikä toi pullo tossa on? Onks toi ruokaa tuossa vaasin vieressä? Tässä jalokivisopissa. Se on joku pullo. Keskellä, ihan keskellä. Viiniä. No semmosta. Et ainoastaan parannu, mut join se sitten ite. Vittu, se on E-se-nappula! Ei helvetti. Hiiren vasenta. No niin, hyvä, jes. No. En sano mitään, oli niin hieno suoritus.